hei, vielä muutama jopa yleisön jäsenkin täällä on paikalla. Ja hei, olen tosiaan festareiden tuottaja Katariina. Nyt nämä festarit alkaa vähän niin kuin olla tuotetut. Ja se, mikä se onkaan ihanampi fiilis kuin se, että on saanut upean festaripäivän kasaan ja ollaan saatu tänne ihan valtavasti hyvää ohjelmaa. Mitä poimipas meille jotkut muutama huippuhetki ohjelmasta? Oispa kerennyt katsoa ohjelmaa. No ei. Murlan opistolla oli oikein hyvää asiaa tämän hetken sarjakuva-opiskelemisesta. Sen vähän, minkä mä keksin sieltä käsin kuunnella. Surullistahan se on itsekin kuitenkin sarjakuva-opiskellut pääsyopistossa. Olisi kiva, jos sitä olisi vähän enemmänkin ja se olisi paremmin tuettu, mutta eipä se oo. Meillä on kuultu aivan ihania puheenvuoroja tosi erityyppisiltä sarjakuvatekijöiltä. Tämän vuoden teemana oli verkko ja oli erityisen ihana saada tänne toki meillä oli ihan tätä perinteistä linjaa edustavia, kuten vaikka Mika Liitsen, joka esitteli uutuusteoksiaan, mutta sen lisäksi meidän kunniavieras Joakim Juveleen, joka tekee erittäin kunnianhimoista verkkosarjakuvaa, ja Petra Nordlund saatiin tänne myös ohjelmaa. Ja Anna Delay myös, joka on tunnettu verkkosarjakuvan tekijä, niin mielestäni onnistuttiin ihan hyvin tätä verkkoteemaa tuomaan esille. Ja keskinäisen kehumisen kerhon aika tosiaan, mä tätä tuotiin, kuten todellakaan yksin. Tässä nyt Ville Pinjaa suuresti kiitän, joka tässä oli meidän apunamme. Tuolla kiitän myös valtavasti Topia, joka on täällä koko päivän. En tiedä, onko Topi hikoillut varsinaisesti tämän striimaamisen parissa, mutta joka tapauksessa on tehnyt kovaa työtä siinä. Ja myös esimerkiksi meidän Turun sarjakuvaseura, joka tässä näitä festareita järjestää, niin muitakin hallituksen jäseniä, kuten esimerkiksi Hanna ei nyt täällä ole, mutta kiitos hänelle nyt kuitenkin tällöin etämuodossa. Ehkä hän kuulee kosmisten säteilyjen kautta nämä kiitokset. Ja enkä voi myöskään ohittaa täällä meidän eturivissä istuvia ihania harjoittelijoita Salma ja Susanna, jotka on tehneet ihan valtavan ison työn näiden festareiden eteen. Susanna auttoi meitä jo tuossa keväällä. Hän teki festareiden ennakkotuotantoa ihan tosi paljon. Ja Salma on pitänyt kyllä meidän somen laulamassa ja kaikki langat käsissään tässä nyt vielä, mitä lähemmäs festarit on tulleet. Ja meillä olisi teille molemmille pienet kiitokset, jos voitte tulla tähän lavalle hakemaan. Tervetuloa! Ihan mistä tykkää, mistä me tykätään. He suorastaan piirittivät heidät. Aivan ihanaa. Ja jos joku on aivan täällä silleen, että ensi vuonna mäkin on täällä ja muakin kiitetään täällä lavalla, niin tervetuloa totta kai mukaan tekemään festareita. Ja mä luulen, että meidän keskinäisen kehumisen kerho alkaa ehkä olla tässä niin kuin menemässä loppuaan kohti. Tälläkin ehkä suurin osa on saanut kutsun iltabileisiin. Jos ei ole saanut, niin 6 voi suunnata tuonne Taiteen talolle ja olla siellä hämmentyneen näköisenä. Sitten sinne minne valuu semmoista epämääräistä väkeä Taiteen talon yläkertaan, niin siitä vaan niinku samaa rotlaan sitten. Mutta hei, kiitoksia kaikille, jotka osallistuitte festaripäivään ja toivomme, että pääsemme ensi vuonnakin taas unelmaan sarjakuvan verkkoa Turkuun. Kiitos.